Moikka vaan! Moikka Tänään me kuvataan eka Clash Royale video pienellä haasteella, että me ollaan trampalla ja 2v2. Ollaan trampalla ja pompitaan täällä. Ja tää on siis mun eka video, Clash Royale video. niin mä näytän vähän näitä mun kortteja, eikö se kuten liian pienen levy. Tämmösiä kortteja. Mä käytän seuraavassa matsissa sitten. Myös tämmösin. Saan kortit. Niin, tämmöstä. Sitten hiljaa, älä huuda. Niin, mä laitan ehkä noitten Fire Spirittien tilalle Night Witchin, ehkä jossain vaiheessa. Tulkaa Claniin soturit. Täällä on 8 paikkaa. 10/10 Clan Just. Eka Clan Just olisi kiva saada jatkossa, mutta mä en kyllä kerännyt. Koska mä tunnen tän. Mä kävin tuolla yhdessä toisessa Clanissa mutta sä et edes oo koskaan ollut. Sä et edes pääse tonne. Tule! No niin, ei puhuta. Okei. Ja tää mun kaveri taki mulle tällaisen laavahon. Oi! Jahas. Hei, mikä on roket? No ampu meidän kimppuun. Eihän oo, se on meidän... Miten niin, se on meidän koira? Mutta ne siis näköjään aikoo tuhota meidän King Towerin ilmeisesti. Joten... Mitä järkeä on? Tuleva King Cannon. Mikä King Cannon? Se on... Oi jee, me ollaan joholla! No, meidän pitää pomppia sitten. Mä vaan laitan tälle. Mä tein. Ja vaan laittaa mitä sä. Niin, koska nää vissiin antoi meille free winnin. Joo. Teen mitään. Ei niin, ne antoi ilman voiton. Mulla on siis vähän 2 korttia ylilevattu. Nyt Royal Giant ja Ronaldo. Nimittäin Royal Giant ja Ice Wizard. Ice Wizard on level 2 ja Royal Giant level 10. Me voitettiin. Mä lähdin, koska mulla on 5 Voi ei. Mutta me tehdään myös video, missä me pompitaan trampalla. Joo, niinku ainoastaan. Kato tätä baby. No. Mä teen uuden Royal Giantikin. Tyyli kaikissa. Kaikissa on joku hyvä. Snoop Dogg. Eikö Snoop Dogg? Doge. Missä nyt mun äiti ja iskän pitää koko ajan seilalla tuolla noin? Lähdetään quick matchiin. Sanot sä Geiger? Mä muuten sitä Mitä? Rovis Geigeriin. Mitä? Miksi pelaat Routopia? Routopia on huono peli. No miksi sä pelaat sitä? En pelaa. Mitä voi? Vettä En mä nyt halua volttia vetää. Mioskaan tolleen vetää. Mä osaan jaloin näin kyllä. Sä voit siis jossain vaiheessa. Rappavideo tulee myös tänään. No ei ne tiedä mikä päivä välttämättä tänään. Mitä päivä tänään se? En. Tänään on mulle tiistai. Tänään on tiistai 2017 joku päivä. Ja tietenkin! Mä en näe tän mun facecamia takan mitään. Ei me hävitään tää! Ei ette! Ei! Ette! Hävisit tekstyä!
Moi! Minne sä meet? Joo, me lopetetaan tää video tänne. Heippa!